Hei Birgit ja Matti. Hei hei. Jumpat jatkuvat. Tällä kertaa me istutaan tuolilla ja otetaan hyvä ryhti ja hyvä asento siihen tuolille. Ja se on tietysti sillä, että selkä on suorana ja jalkapohjat on hyvin alustassa. Onko teistä kumpikaan harrastanut koskaan nyrkkeilyä? Ei. Onko kokeillut nyrkkeilyhanskoja? No pojalla oli kyllä, että minä tämän kokeilun. Joo. En muista, että olisin käteeni laittanut. Ei ole tullut oltua kehässä. Ei. Hei, mutta nyt me nyrkkeillään mielikuvissa. Tehtiin alkulämmittelysarjaankin tällaista nyrkkeilyliikettä. Ja tämä on hyvä liike siinä mielessä, että lavat lähtee hyvin tuolta lapaluut liikkeelle selästä. Ja olkapäät saa hyvää liikuntaa. Ja saadaan ylävartalon verenkierto aktiivisesti liikkeelle. Jos me nyrkkeillään tuonne alaspäin. Ja tämä isku aina tänne alas tavallaan myöskin rentouttaa lihaksia, vaikka nyt vahvistetaankin, mutta tulee tämmöinen pieni niin kuin ravistelu samalla, niin voidaan saada ihan lihasjännityksiä ja kipuja pois ihan pienillä liikkeillä. Hyvä. Nyrkkeilläänkö vielä tuonne ylös? Tämä sitten taas nostaa vähän sitä sykettä kohottaa. Eli kun kädet on molemmat ylhäällä, niin sydän joutuu vähän enemmän työskentelemään, niin voi vähän tuntua sinne sykkeen kohotuspuolelle. Kannattaa aina sitten vähän tunnustella, että jos on sydämen kanssa vaivoja, niin sitten ei pidä niin kovin kauan käsiä ylhäällä. Ja nyrkkeillään vielä eteen. Hyvä. Lasketaan kädet alas. Ja nyt jos me tehdään semmoinen puhallus ulos liike. Joo. Ja sitten otetaan nämä nyrkit mukaan ja puhalletaan samalla kun isketään tonne. Hyvä. Mitä se tuntuu? No ihan hauskalta. Mulla tulee ainakin kauhean lämpö tänne kasvoihin. Joo. Se on kanssa hyvä vähän tuota keuhkoja vahvistaa, keuhkotuuletusta tehdä tuolla tavalla. Ja sitten jos oikein olisi siellä kehässä nyt, niin siitä saisi aika lailla voimaakin lisää. Miten sulla vastustajalla? Niinpä. Eikö se ole siinä? Yleensä. Hei, alhaalta ylös vielä. Jos haluat vähän sitten muunnella tätä liikettä, niin tää lähtee oikein tuolta kyljistä ja vatsalihaksista tänne alakoukku. Tää on murtovarkaiden varalle sitten tämä. Hyvä, ei tarvita semmoista, mikä se on se tämmöinen? Hälytys. Joo. Vartiointijärjestelmä. Verisuoneen. Ei tarvita, kun pysytään kunnossa ja lasketaan kädet alas. Ja tietysti sit, jos haluaisi tätä vielä vaikeuttaa, niin seisten on vähän haastavampi. Mutta toisaalta tässä pysyy hyvin toi takapuoli tuossa alustassa, niin tulee mun mielestä aika tehokas kierto kyllä tuolilla istuen. Hyvä. Painetaan nämä liikkeet mieleen. Näin tehdään. Kiitos.